olen usein tykännyt viitata nimekkäisiin teologeihin tai muihin vastaaviin toimijoihin silloin, kun olen esitellyt uskovaisten ajattelua. Tällä kertaa minun on vähän pakko tehdä poikkeus tästä periaatteesta, ja syy on se, että mä luulen, että tämän ilmiön takana on jokin muoti-ilmiö, eli varmaan jostain löytyy semmonen teistien suuri sankari ja muotiviisas, joka toistelee näitä argumentteja. Mutta minä en tällä hetkellä tiedä, kuka se on, mutta mä olen useassa yhteydessä amerikkalaisissa uskontojutuissa törmännyt nyt tässä viime aikoina semmoiseen hyvin erikoiseen argumenttiin. Se argumentti on äärimmäisen alkeellinen, ja itse asiassa sen parannetut versiot on minulle itselleni varsin tuttuja jo 80-luvulla. Tätä on muokattu sit pikkasen ehkä kärkevämmäksi, ja toisaalta tässä on menetetty aika iso määrä osuvuutta. Aiheena on totuus. Tarkalleen ottaen tämä argumentti menee sillä lailla, että uskovainen kertoo, että itse asiassa ei kerro, vaan hän esittää kysymysmuodossa, että onko olemassa totuutta. Ja tässä hän aloittaa sen saarnansa, joka on jumalatodistus ja jotenkin ateismia vastaan hyökkääminen, argumentaatiolla, joka nojaa siihen, että useat ihmiset sanovat, että totuutta ei ole, mikä on ensinnäkin hyvin omituinen väite, että niin kuin miten niin, mä en niin kuin törmää siihen ikinä. Et kuka sanoo niin kuin oikeasti, että ei ole totuutta? Ja sitten kun sä vähän pumppaat, niin onkin selvää, että he puhuu relativisteista, joita he sitten näkee joka paikassa. Ja tämä avainkysymys tämänkin kohdalla on itse asiassa se, että onko näitä totuusrelativisteja oikeasti olemassa vai ei. Ja tämä niiden pääpointti joka tapauksessa menee siihen, että jos joku sanoo, että ei ole totuutta, niin sitten häneltä täytyy kysyä, että onko tämä sinun väitteesi totta. Ja sitten jos ne sanoo, että on totta, niin sittenhän on totuus. Ja sitten jos ne sanoo, että se ei ole totta, niin sitten tietysti se on hirmu outo lausunto sekin. Ja tavallaan tässä nojataan siihen vanhaan periaatteeseen, joka on tuttu jopa esimerkiksi Ilkka Niiniluodon 80-luvun kirjoista, jossa sanottiin, että jos joku on relativisti, niin sä voit aina ohittaa sen sanomalla, että tuo on vaan sinun totuutesi ja minun totuuteni on erilainen. Ja tämä minun totuuteni on erilainenhan toimii, puhutaan me sitten mistä tahansa relativismista, puhutaan me tietorelativismista tai totuusrelativismista. Mutta tämä näiden uskovaisten väännös ei itse asiassa toimi kuin totuusrelativismin kohdalla. Ja tämä on hyvin tärkeä juttu, koska jos me ruvetaan puhumaan relativismista, jota itse asiassa ei hirveästi näy missään, ja suuri osa ateististakin on empiristejä, niin meidän täytyy muistaa, että mitä tyypit on silloin, kun ne on relativisteja silloin harvoin, kun ne on. No yleisesti ottaen tietorelativisteja, ne esittää semmoisia väitteitä, kuten esimerkiksi, että kaikki induktiot ovat puutteellisia tai muuta vastaavaa, eli kaikki yleistykset ovat väärin. Ja no, tälle on itse asiassa tieteen filosofisesti vahva validi pointti. Kaikki induktiot eli kaikki yleistykset on väistämättä puutteellisia. Ja me muistetaan Wittgensteinin alkuuran jutut, ja me tiedetään, miten niille kävi. Me tiedetään, miten tälle positivismille kävi. Me tiedetään, miten induktion ongelma on ihan oikea tieton filosofinen ongelma. Ja tämä avaakin just sen, että mitä tämmöinen relativisti sanoo. Yleensä ne on tietorelativisteja. Eli jos me esimerkiksi otetaan Karl Popper, joka puhuu siitä induktion ongelmasta, niin eihän nämä väitteet koskaan ole sitä, että totuutta ei ole, vaan se nojaa siihen ajatukseen, että meillä on tieteen teossa joku tämmöinen korrespondenssiteoria tai jokin muu vastaava tämmöinen määritelmä, jolla me katsotaan, että mistä me tiedetään, että jokin asia on totta. Toisin sanoen tässä puhutaan siitä, miten tieto on hyvin perusteltu tosi uskomus. Ja siinä ei hyökätä välttämättä silloin siihen totuuteen, vaan siihen, mitä on hyvin perusteltu. Ja tämä avaa aika ison uuden kulkulinjan eteenpäin. Eli me voidaan tajuta,
että suurin osa näistä relativisteista itse asiassa ei sano, että totuutta ei ole, vaan ne päinvastoin sanoo, että totuus on vajavaista, ja tällöin esimerkiksi puheet siitä, että me ei voida tietää Jumalasta, ne on relativisteja näiden uskovaisten mielestä tämmöiset, jotka on esimerkiksi agnostikkoja tai on sitä mieltä, että sulla voi olla useita eri näkemyksiä Jumalasta ja se on maailmankuvallista. Niin sä tajuat, että hei hetkinen, nämä puhuu siitä, että mistä me tiedetään, että mikä uskonto on tosi. Ei ne sano, että on vaan silleen, että esimerkiksi kristinusko on tosi tai epätosi riippuen siitä, että kuka asioita katsoo. Ne sanoo sen päinvastoin niin, että riippumatta siitä, että mikä uskonto todella on totta tai onko yksikään niistä totta, niin no, mitään jumalaisen hyvää tietoa meille ei ole vuotanut. Ja mahtava todistus tästähän on itse asiassa just se, että uskovaiset joutuu leikkimään tuollaista totuusleikkiä, missä ne määrittelee vastapuolen, että ne ei usko totuuteen ollenkaan. Että jos sä et ole kristitty, niin sit sä oot relativisti. Koska niillä ei ole mitään muuta kuin tällaista semanttista ja retorista sanaleikkiä ja sanahelinää. Niillä ei ole minkäännäköistä kunnon validia todistamista. Ja sehän näkyy. Sä pyydät kristittyä, että todistappa se sun kristinuskon rakas Jumalas olemassaolo. Niin mitä ne rupeaa tekemään? Ne rupeaa haukkumaan, miten naturalismissa on aukkoja, miten naturalismia ei voi todistaa riittävän hyvin. Hetkinen, te tiedätte, mistä tässä on kysymys. Toisin sanoen tämä koko teidän puhe siitä, että relativismia on, jos epäilee tiedon varmuutta, niin te itse teette sitä koko ajan. Te tiedätte tai teidän pitäisi tietää. Jos sä samanaikaisesti selität siitä, että naturalismissa on aukkoja ja puutteita, ja sit sä niinku väität, että hetkinen, tämä epäily naturalismia ja tieteen menetelmiä kohtaan ei tarkoita sitä, että nyt me joudutaan hylkäämään totuus, niin te olette ymmärtänyt jotain oleellista. Olkaa hyvä ja käykää se tie loppuun asti. Sinne ihan sen loogiseen loppupäätökseen asti. Ja silloin te tajutte, että tämmöinen kysymys siitä, että no niin, onko totuus olemassa? Ja sit, onko tuo totta? Ei oikeastaan vakuuta muita kuin vajaamielisiä 3-vuotiaita tai semmoisia ihmisiä, joiden tehtävänä ja roolina ei ole itse asiassa osallistua rationaaliseen keskusteluun. Sun täytyy ensin opetella jotain perustaitoja ennen kuin sulla on mitään kontribuutioita. Ja todennäköisesti pelottavin tässä on se, että jossain joku käärii isoja masseja heittämällä tällaisia kuningasargumentteja. Joku ostaa noita kirjoja ja maksaa siitä rahaa ja se menee läpi. Siis miettikää oikeasti. Siis, tämä niinku vie kaiken uskon siihen, että on olemassa semmoista rationaalista teistiä, jonka kanssa voi keskustella. Tai että se uskovaisten kulttuuri on tälleen laajasti keskustelemisen arvoinen paikka vähintään. Eli voi olla jotain fiksuja uskovaisia, mutta jos tällaisia muoti-ilmiöitä vaan tulee, niin se kertoo jotain ongelmallista siitä koko uskonnosta ja siihen liittyvästä tämmöisestä kulttuurielämästä. Jos noin huono filosofia menee läpi, niin miten älyttömiä se alakulttuuri sallii sisällään? Että miten tyhmä sun pitää olla, ennen kuin sun argumentti Jumalan puolesta on niin huono, että se ei kelpaa noille ihmisille pelkästään vaan sillä, että se puhuu oikeasti johtopäätöksistä, mistä ne tykkää. Niin kuin oikeasti. Tyypit ei niin kuin erota, että onko kyseessä totuusrelativismi vai tietorelativismi. Ja sitten ne samat kaverit saattaa seuraavassa lauseessa puhua siitä, miten ihmiset on ihan kamalia, kun ne näkee meissä natsei koko ajan joka paikassa. Me ollaan vaan sanottu, että me halutaan tukea kaikkea semmoista uskontoa, joka ei haittaa meidän kansakuntaa ja meille rakennetaan jotain rinnastuksia natseihin. Ja ne natsithan puhuu tuossa yhteydessä, että he tukee vaan sellaisia uskontoja, jotka ei haittaa heidän näkemyksiä rodusta. Meidän kansakunta ei välttämättä ole rotu. Niin, no natseille tietysti kansakunta ja rotu oli yhteen nivottavissa, mutta minä tiedän, että kaikille kansakunta ei välttämättä ole tällainen rodullinen entiteetti ollenkaan. Mutta siitä huolimatta, te olette tarkkoja näissä kysymyksissä, teidän kannattaisi miettiä vähän myös sitä, että miten te kohtelette niitä muita ihmisiä, koska jos te olette kristittyjä, niin silleen te haluatte teitä itseänne kohdeltavan, kun te kohtelette kaikkia muita.